se on niinku on. Tosiaan lämpimästi tervetuloa kaikille. Ensinnäkin meidän kunnia-arvoiset vieraat ja meidän kuulijat, meidän tärkeät asiakkaat tänne meille suomalaiseen kirjakauppaan. Meillä on ilo ja kunnia julkaista tänään Kuopio tanssi ja soi 50 vuotta teos. Julkaisun kunniaksi vieraanamme Kuopio tanssi ja soi -tapahtuman taiteellinen johtaja Jorma Uotinen ja haastattelijana toimii sitten kirjatoimittaja Tiia Lappalainen. Olkaa hyvä. Oikein hyvää iltapäivää kaikille. Joo, hyvää iltapäivää minunkin puolesta. Hienoa nähdä, että teitä on täällä näin runsaslukuisesti. Hyvä, että aihe kiinnostaa. Tanssi liikuttaa ihmisiä. Kaikki ovat liikkuneet paikalle. Ja meidän lisäksi täällä on tietysti niin kuin siis koko entourage, eli tuota tarkoittaa sitä, että Anna Pitkänen on täällä toiminnanjohtaja, joo, ja sitten myöskin tuottajamme Sirpa Miettinen ja Maija Parviainen. Ja sitten myöskin kirjan... Joo, kirjan taitosta vastanneet Janita Akielo ja Minna Akielo on täällä myös paikan päällä. Näin. Hyvä, mutta lähdetäänkö liikkeelle? Lähdetään! Joo, ilman muuta. Tähän on tultu sitä varten. Joo. Mä voisin muutaman sanan alkuun kertoa siitä, miten tämä kirja on syntynyt ja myöskin sitten siitä festivaalin historian synnystä ja sitten ruvetaan kyselemään Jorman muistoja, koska Jorma on ollut siis festivaalin mukana ihan 70-luvun alkupuolta asti, eli kaikki 50 vuotta. Mutta ajatus kirjaan oikeastaan lähti, niin on itse Kuopiosta kotoisin, ollut tanssin harrastaja täällä aktiivinen. Yleisössä löytyy myös entinen tanssinopettajani siellä, joka on ollut omalla osaltaan istuttamassa minua tätä tanssikiinnostusta. Omaa lapsuuteni Kuopio tanssi ja soi -suhde siihen oikeastaan liittyy vahvasti toriesiintymisiin. Eli torin ilmaisohjelma on kuulunut festivaalin historiaan ihan alusta asti. Ja hauskaa kyllä, se on ollut alkuvuosista lähtien silloin kello 11. Ohjelmaa on siis ollut muinakin kelloaikoina ja eri paikoissa edelleenkin on, mutta tämä kello 11 toriesitykset on ollut erittäin pysyvä asia. Ja se on myös se, mihin minun lapsuudessa festivaali kiinnittyy vahvasti. Ja edelleenkin kello 11 menen aina kun kesällä täällä olen, niin katsomaan toriesityksiä ja yleensä vielä äitini kanssa, joka on minut silloin lapsena sinne vienyt. Eli tällaiset asiat kantaa hirveän pitkälle, kannattaa viedä niitä omia lapsia ja lapsen lapsiaan katsomaan niitä esityksiä, koska ne voi kantaa sitten koko elämän läpi jossain muodossa. No, sitten tulin takaisin, olin lähtenyt opiskelemaan Kuopiosta pois ja tulin nuorena toimittajana joskus 2000-luvun puoliväliaikoihin takaisin Kuopioon. Olin kulttuuritoimittajana ja päässyt sitten jotakin juttua tekemään Kuopio tanssi ja soista ja suurta idoliani Jormaa olin päässyt haastattelemaan. Ja sitten istuin siellä esityksissä ja olin vaan niin kuin jatkuvasti mykistynyt siitä, että miten täällä minun kotikaupungissa tai synnyinkaupungissa voi olla tämmöinen festivaali. Niin korkeatasosta ja niin voimallista ja hienoa liikettä, liikekieltä ja kaikkea. Se mykisti jotenkin hyvin vahvasti ja sitten se jäi niin kuin mietityttämään ja vaivaamaan, että miten tämä on tänne syntynyt. Siis Kuopio on tämmöinen festivaali. Ja sitten kun muutamia vuosia myöhemmin oltiin Anna Pitkäsen kanssa yhteyksissä ja tulin sitten myös osaksi festivaalitiimiä, niin sitten ruvettiin miettimään, että olisi ehkä aika koota tämän festivaalin historia kansien väliin. Ja siitä tämä sitten lähti tämä työ ja tätä on aika monta vuotta tässä tehty ja siinä se nyt on ja toivottavasti pidätte siitä. Festivaalin synty historian sijoittuu siis 60-70-luvun vaihteeseen, jolloin Suomessa oli erittäin vahva kesäfestivaali buumi meneillään ja Kuopio haluttiin myös saada oma festivaali. Täällä oli Lauri Siimes
orkesterijohtaja, kapellimestari ja Aimo Hiltunen teatterijohtaja, jotka molemmat omilla tahoillaan mietti, että mitä se voisi olla, minkälainen kesätapahtuma Kuopioon tarvitaan. Ja poikkeuksellista mielestäni on se, että kumpikaan herroista ei lähtenyt tekemään teatteri- tai musiikkifestivaalia, vaan heillä oli molemmilla vahva visio, että tarvitaan jotakin muuta, jotakin uutta, mitä vielä puuttuu. Molemmat olivat tanssille myönteisiä ihmisiä ja sittenpä syntyi ajatus siitä, että Kuopioon tarvitaan kansainvälinen tanssitaidefestivaali ja sen etuna myös ajateltiin sitä, että tanssi ei tarvitse kielitaitoa. Sitä voi ymmärtää, olit mistä tahansa kotoisin. Ei tarvitse siis itse asiassa ymmärtää, tarvitsee vain katsoa ja nauttia. Ja näin se sitten lähti ja totta kai siinä on ollut todella suuri talkoolaismäärä tekemässä, festivaaleja tehtiin. Silloin erityisen paljon talkootyöllä ja edelleenkin tehdään talkootyöllä. Eli mikään kesäfestivaalihan ei Suomessa ilman talkoolaisia synny. Ja ehkä vielä tähän väliin nyt annankin kiitokset niille, koska mikään festivaalihan ei eläisi myöskään ilman yleisöä. Eli yleisöt, talkoolaiset, kaikki työntekijät vuosikymmenten aikana, ketkä on antaneet panoksensa tähän, niin ilman teitä ja heitä ja meitä ei tätä festivaalia todellakaan olisi. Ja sitten kirjan vielä kirjan kiitoksena siitä, niin Sastamoisen säätiöille on mahdollistaneet, että tämä kirja on pystytty tekemään. Kiitokset kaikille, jotka on antanut haastatteluja ja jakaneet muistojaan siihen. Ja tietysti kiitos koko festivaalin toimistolle, jotka on tehneet valtavan ison työn tämän eteen myös taittajille. Suuret kiitokset Tuoviselle, painotalolle. Kiitokset myös tästä. Tämä on ollut hieno projekti, jossa on paljon tehty yhteistyötä. Mutta nyt Jorma päästetään ääneen. Ai ihan. Jorma on tosissaan ollut festivaalilla 70-luvulta lähtien. Ja kerro ensin, kun silloin 70-luvulla oli ammattitanssijana, niin minkälainen merkitys sillä oli, että Kuopioon tämmöinen festivaali syntyi? Muistatko niitä ensi hetkiä? Muistan oikein hyvin, koska mä olin juuri aloittanut tanssiaurani silloin Kansallisbaletissa 1970. Ja sitten tuli tämä tieto, että tänne perustetaan tämmöinen. Niin sehän oli jo siinä vaiheessa semmoinen kuin tajunnan räjäyttävä tieto. Ja valtava siis rohkeuden osoitus näiltä kahdelta herralta, jotka lähtivät tänne, uskallan sanoa, että silloin niin in the middle of the nowhere, niin lähtivät niin rakentamaan tämmöistä tanssifestivaalia, joka oli todellakin ennen kuulumatonta silloin ja ennen näkemätöntä. Ja se totta kai ammattipiirejä kiinnosti erittäin paljon. Ja sitten me tulimme tänne, Kansallisbaletti tuli tänne vierailulle. Mä olin mukana teoksissa Spartacus ja Joutsenlampi, jotka tänne ensiksi tuotiin. Ja siitä niitä vuosia sitten kertyi. Ja ne ensimmäiset kokemukset ja ensimmäiset vuodet, ne olivat minulle henkilökohtaisesti myöskin äärimmäisen fundamentaalisen tärkeitä, koska se oli ensimmäistä kertaa elämässäni, kun näin Suomen ulkopuolelta tulleen vierailevan tanssiryhmän. Culver Balletin Ruotsista ja Pilopolus-kampanjan Amerikan Yhdysvalloista, Ballet Rambertin Englannista, jotka oli kaikki silloin niin kuin tanssimaailman ja maailmanlaajuisesti tunnettuja kampanjeita. Elikkä näin jotain niin sanotusti ennennäkemätöntä. Ja tämä kokemus oli niin valtava, että sitten myöhemmin vuosikymmeniä jälkeenpäin, kun minulle avautui tämä tehtävä taiteellisena johtajana, niin nämä ensimmäisten vuosien kokemukset kantoi siis sillä, että edelleen pitää jatkaa sitä samaa ajatusta, tuoda tänne jotain ennennäkemätöntä. Ja sitä mä oon niinku pitänyt koko ajan mielessäni, että sitä linjaa jatketaan, koska se silloin jo sytytettiin ja pystytettiin tämmöinen. Että tämmöistä oli niinku ne ensimmäiset kokemukset. Hmm.
Niin, mikä merkitys sillä, siis aikahan oli hyvin erilainen. Kyllä. Silloin ei matkusteltu toista noin vaan ulkomaille, ei ollut internettiä eikä YouTubea eikä mitään semmoisia. Mikä merkitys sillä oli suomalaisen tanssin ammattilaiskentälle, että tänne tuotiin kansainvälisiä ryhmiä? No sehän oli tosi tärkeä, koska Suomen tanssikenttä oli siihen aikaan aika kapea. Meillä oli kansallisbaletti, jonka ohjelmisto oli klassinen, ja sen rinnalla tanssiteatteri Raatikko, ja sitten eipä juuri muuta ollutkaan. Niin sillä kun tuli tämmöiset niin kuin Pilopolus ja nämä mainitsemani ryhmät, niin sehän avasi myöskin meidän silmät näkemään sitten ihan toisenlaista ja varmasti vaikutti sitten niin kuin tuleviin tekijöihin myöskin, että näinkin voidaan tanssia tällaista, ettei ole vaan kahta tapaa nähdä tanssia, vaan että on lukemattomia tavoja. Niin ja toinenhan on ollut sitten kurssitoiminta, mikä on ollut siis aivan festivaalin alusta lähtien oleellinen osa festivaalia. Silläkin oli ilmeisesti aika suuri merkitys. Joo, ilman muuta, kun sai opetusta sitten niin kuin, mä sain sitten joskus myöhemmin olla opettajanakin. Ja mutta se on erittäin tärkeä ja siis oikeastaan hyvin suuri joukko niin kuin tietyn ikäpolven, varsinkin miestanssijoista, niin ovat käyneet täällä poikaleirillä, joka on toiminut jo niin kuin melkein 3 vuosikymmenen ajan, niin sitä kautta ovat löytäneet myöskin sitten tiensä niin kuin ammattiin. Ja sillä on ollut niin kuin erittäin fundamentaalinen vaikutus, että jos ei tämmöistä poikaleiriä olisi niin kuin löydetty ja perustettu, niin voi olla, että moni olisi jäänyt niin kuin löytämättä sitä omaa ammattiin kulkuaan. Niin, ja siinähän merkitys oli myös siinä, että pojat ei hirveästi vielä silloin, tai ei ollut tanssivia poikia kovin paljon eikä kursseja heille, että he sitten kokoontuivat Kuopioon ja huomasivat, että on muitakin tanssivia poikia, ettei tarvitse yksin olla aina siellä. Tähän ihan semmoisena pienenä kommenttina, että kun aikanaan meni 1970 niin kansallisbalettiin koetanssiin, niin mulla oli hyvin vaatimattomat taidot, niin silti ne otti minut, mutta ajattelin, että no silloin oli kyllä pulamies. Tai ehkä he näki jotakin siinä jo. No paljon asioita, hienoja asioita, jotka on pysyneet festivaalin vuosikymmenien myötä. Siis kurssitoiminta toki se on kehittynyt. Alkuvuosina se oli vaan ammattilaisille suunnattua. Pikkuhiljaa sitten alettiin aukasta kaikille ja nykyisin painotus onkin enemmän sitten yleisössä. Toki ammattilaisille edelleenkin on kurssitoimintaa. Samoin nämä torin ilmaisohjelmat ja nykyisin musiikkikeskuksella oleva ilmaisohjelma ja muu. Mutta mikä on tässä vuosikymmenien aikana muuttunut tai kehittynyt? Miten no, tietysti tanssi sinällään taiteen lajina kehittyy ja muuttuu koko ajan. Se on niin kuin vahvasti muuttuva ja siitä muutoksesta pitävät tekijät huolen. Että tavallaan niin kuin festivaalin itsensä ei tarvitse olla niin kuin huolissaan siitä muutoksesta ja kehityksestä, joka tanssitaiteessa tapahtuu. Siitä pitää huolen tekijät, koreograafit, jotka aina, jokainen sukupolvi tuo aina uuden kerroksen ja uuden siivun siihen päälle. Sitten vaan meillä pitää olla vaan sit se kyky nähdä, että mitä kannattaa nyt juuri tänä vuonna tuoda. Et se vaatimus on tietysti meillä, mutta se muutos tapahtuu. Et jos ajatellaan, millä tavalla tanssittiin 80-luvulla, 90-luvulla, niin ne poikkeaa vahvasti siitä, mitä tämän päivän nykytanssi on. Et nyt esimerkiksi syntyy sellaisia synteesejä, että sekoitetaan hyvin voimakkaasti eri tyylilajeja, että katutanssi, hip-hop ja tämmöiset break-tanssit on tullut niin kuin vaikuttajina mukaan siihen, mihin suuntaan nykytanssi on kehittynyt. Ja siellä voi taustalla olla sitten yhtä lailla se klassinen osaaminen ja klassinen tanssi. Ja siihen tulee nykytanssikerrokset, sitten tulee aina. Että joka vuosi tulee jotain uutta. Mä sanoin muutama vuosi sitten, kun meille tuli ensimmäistä kertaa katutanssiryhmä, jossa niin kuin päiviteltiin sitä, että my goodness, ne pyörii päänsä päällä.
No sitten tuli seuraava vuosi, ne pyöri päänsä päällä ja teki samanaikaisesti jaloillaan kaikkia semmoisia härveliliikkeitä. Ja niinpä sanoin, että seuraavana vuonna ne hyppii päällä. Että aina tulee joku semmoinen niin kuin uusi juttu, että jokainen sukupolvi tuo aina uuden kerroksen. Et sit niin kuin palaan vielä siihen lauseeseen, että sitten tämän taiteen niin kuin muutoksesta ja uudistumisesta ei tarvitse olla huolissaan. Aina tulee uusi kerros, jonka uusi sukupolvi tuo. Miten kuvailisit sitten, festivaalilla on siis ollut ensimmäinen vuosikymmen mentiin varsinaisesti ilman taiteellista johtoa, oli tämmöinen taiteellinen neuvonantajatiimi siellä taustalla. Sitten tuli Doris Laine, Jukka Miettinen, Alpo Pakarinen ja sitten Jorma Huotinen sen jälkeen. Miten kuvailisit näitä eri taiteellisten johtajien kausia? No Doris Laine ilman muuta, ne painotukset hänen kaudellaan oli vahvasti klassisia, koska hän tuli klassisen baletin puolelta ja oli maamme johtava balleriina myöskin. Ja et oli itsestään selvää, että se, ne painotukset oli sinne. Ja sitten kun Jukka Miettinen tuli, niin hän toi vahvasti niin kuin etniset tanssit mukaan, että aasialainen tanssi, intialainen tanssi, balilainen tanssi, ne tuli vahvasti tähän niin kuin profiiliin mukaan. Ja Alpo Pakarinen taas sitten ehkä suuntasi vähän britteihin, koska hän oli siellä päin tehnyt niin kuin sitä omaa karriääriään tanssijana. Ja ollut nimenomaan klassisena tanssijana, että siinä tuli ehkä myöskin niitä klassisia painotuksia enemmän. Ja sitten kun minulle avautui tämä paikka 2002, niin siitä lähtien me olemme niin kuin keskittyneet nimenomaan nykytanssiin ja sen ilmiöihin. Ja alkuvuosina tuotiin muutama semmoinen klassinenkin juttu, mutta sitten meillä oli voimakasta keskustelua hallituksen puitteissa siinä, että et profiloidaan vielä niin kuin voimakkaammin niin kuin tähän nykytanssiin ja sen huippuilmiöihin. Ja näin olemme toimineet. Niin. Jormalla tulee siis tänä kesänä 18 vuosi täyteen. Kuopiotanssissa on johdossa ja hän on siis ehdottomasti pisimmän kauden tehnyt taiteellinen johtaja. Miten tämä 18 vuoden aikana niin on esimerkiksi festivaalin tekeminen, onko se muuttunut jollain tavalla? Joo. No ennen kuin menen siihen, niin mä oikeastaan haluaisin tässä kohtaa, kun tämä Kuopiotanssia soi avautui mulle semmoisessa vaiheessa elämääni, että mä olin juuri päättänyt tehtäväni Suomen Kansallisbaletissa. Ja mä jouduin sitten niin kuin, ja sitten mulla oli kotonakin semmoinen tilanne, että ei mulla ollut kotonakaan enää ketään, niin vetäkää siitä sit omia johtajia. Mä jouduin niin kuin itseltäni kysymään silloin, että tarvitaanko mua vielä ja kelpaaks mä enää mihinkään, riitäks mä. Ja mulla oli semmoinen tilanne, että Göteborgin baletti ja operatalo lähestyivät minua ja pyysivät minua sinne balettijohtajaksi. Ja mä kävin kaksi kertaa siellä sit neuvonpidoissa mietin, että onko minulla mitään motivaatiota lähteä tekemään Ruotsiin sitä samaa, minkä mä olin jo Suomen Kansallisbaletissa tehnyt. Ja sit mä kävelin siellä yksinäni siellä kadulla ja oli vielä tihkusade. Ja sitten mä niin kysyin vaan itseltäni, että mitä minä täällä teen. Ja sen jälkeen toi Anna Pitkänen lähestyi minua ja tarjosi tätä tehtävää. Niin mä ajattelin, että tämä tulee kuin niinku taivaan lahjana, että tavallaan niinku juuri oikeaan aikaan. Että kun hän kysyi, että olisin mä kiinnostunut lähteä tätä tekemään, niin sitten mä ajattelin, että niin, festivaalia en ole vielä tehnyt. Eli kun oli näitä tanssitehtäviä ja koreografiaa ja johtamista muuten, mutta festivaalia en ollut niinku tehnyt vielä, niin se totta kai se tehtävä sitten kiihotti mua ja niinku se oli haasteellinen ja uusi. Niin mä ajattelin, että ilman muuta mä tähän lähden ja sitten halusin nimenomaan niinku sitoutua tähän. Että koska tämä työ on juuri sellaista, joka vaatii syvää sitoutumista. Ja niin silloin siihen voi niin kuin
silloin se niin kuin voi alkaa toimia. Ja meillä on ollut periaatteessa aika sama tiimi alusta lähtien. Meillä on hyvin pieni tiimi toimistolla, jonka mä katson, että se on vaan niin kuin eduksi tälle. Ja meillä on hyvin suora ja selkeä niin kuin, keskusteluyhteys, dialogi toimii, mutta jokaisella on myöskin niin kuin selvästi oma tehtävä, niin kuin tehtäväpaikkansa. Että se on niin kuin tärkeää. Vaikka siinä käydään niin kuin ventilointia, keskustelua, mutta silti kuitenkin, että Maija vastaa just siitä ja sitten Sirpalla on ne ja sitten aina täytyy välikysyä, että riittääkö rahat? Ja tällä lailla, niin kuin, että niin tiimi on pysynyt niin kuin samana, joka on tavallaan myöskin se on merkki jostakin, että se niin kuin toimii. Totta kai tulee törmäystilanteita ja ristiriitoja joskus, mutta niitä ei myöskään pidä pelätä. Että nehän voi olla myöskin sellaisia, jotka tuottaa semmoista dynamiikkaa, että siitä mennään taas johonkin niin kuin uuteen suuntaan ja löydetään joku uusi kiinnostavampi ratkaisu, minkä vaikka minä olin esittänyt. Niin sitten kun tulee joku törmäys tuolta, että nyt tarvitaan tätä, niin sitten täytyy kuunnella ja huomioida tämmöisen. Ja kuunnella myöskin niin kuin yleisön toiveita. Et se kontakti yleisöön on meille tietysti kaikkein tärkein. Että teidän kanssanne vasta syntyy se lopputulos. Ja on ihanaa, siis uskallan sanoa, että on ihanaa kulkea täällä Kuopion kadulla, kun ihmiset huutaa mulle tuolla kadulla, että ei huono, tai sitten joku nostaa peukkua ja sanoo, että huippua. Että saa semmoisen niin kuin välittömän palautteen, johon kuopiolaiset on niin kuin aika avoimia antamaan sitä välitöntä palautta. Ja yksi ehkä hienoin palaute, minkä mä olen saanut kadulla, että yksi hyvin uskollinen festivaali kävi asiakas sanoi johonkin haastatteluun, että me luotamme Jorman makuun. Ja se oli mun mielestäni semmoinen, niin kuin, joka edelleenkin saa mun ihokarvat niin kuin, pystyy, koska sillä tietää, niin kuin, että on tavoittanut jotain semmoista, niin kuin, mikä menee ihmisen niin kuin aivojen, sydämen ja maksan läpi. Niin, minkälaista tämä 18 tai 17 kesää tähän mennessä on Savossa ollut? No, mähän sanon aina, että, ja tämä ei ole mitään sanottu niin kuin savolaista ja Kuopion nuolemista, mutta mä sanon aina, että Kuopio näyttää mulle aina parhaat kasvonsa. Että se on kumma kyllä, että tänä aamunakin, kun mä tulin ulos tuosta hotellin ovesta, niin mun edessäni oli taivaallinen näky. Se on ihan mielettömän hieno se kirkkopuisto ja kirkko ja ne lumiset puut siinä. Niin, ja sitten se lumen narina niin kuin jalkojen alla. Niin se, kaikki tämmöiset niin kuin kokemukset, mitkä tulee niin kuin sit festivaalin ulkopuolelta myöskin. Eilen me ajoimme Annan kanssa tuonne Iisalmeen ja se koko se, niin kuin se talvinen maisema, mikä aukesi, niin se oli jotain niin. Se oli niin, niin huikeeta, että mä saan täällä tämmöisiä, niin kuin, tämmöisiä kiksejä, tämmöisiä kokemuksia. Niin kuin, niin sen jäi, mutta mitä sä oikeasti kysyit? En mä muista. Minkälaista se on tämä Savossa? No tämmöistä se on ollut. Joo, nimenomaan. Ja joo. Ja, niin, ja sitten taas kesän ja toi, niin kuin, toi toritapahtumat ja tommoset, niin niissä luodaan tavallaan niin kuin se välitön kontakti. Niin kuin, et esityksissä ei tule tietysti aina samaa semmoista, mutta sitten kun sä olet niin kuin silmätysten niin kuin ihmisten kanssa siinä torillakin, niin se synnyttää sitä semmoista yhteisöllisyyttä, mikä on niin kuin festivaalin keskeinen niin kuin viesti myöskin, että me yhdessä koemme jotakin merkityksellistä. Ja musta on tärkeää, että ihminen lähtee esityksestä sillä tavalla, että hänellä on jotakin mukanaan vietävää. Että hän tuntee, että hän on saanut jotakin tästä. Ja joku ehkä ajatusprosessi jatkuu sen esityksen jälkeen. Ja on voimakas tunnetila ja tämmöiset niin kuin
niin se on niinku hienointa, kun näkee ehkä esimerkiksi hymyilevän yleisön niinku tulevan niinku salista ulos. Et silloin ne on semmoisia niinku, tosi niinku palkitsevia hetkiä, et niistä mä oon niinku erityisesti nauttinut. No, festivaali täyttää kesällä nyt tosissaan 50 vuotta. Mikä on, Kuopiotanssihan soi, on siis aika tasaisesti, siis ollut tasaisesti hyvin menestyvä festivaali jopa lama-aikoina. Toki siellä on joitain yksittäisiä notkahduksia ollut ja tämmöistä, mutta kuitenkin katsojat on täyttäneet salit käytännössä vuosittain koko 50 vuoden ajan. Mikä on tämmöisen festivaalin menestyksen resepti? No, mä en tiedä, onko mulla nyt semmoista niinku reseptiä esittää, mutta on niinku, täytyy satsata korkeaan laatuun. Ja festivaalijohdon ja koko tiimin on niinku seurattava sitä, mitä tanssimaailmassa jatkuvasti tapahtuu, ja yrittää poimia sieltä ne huiput, jotka sopivat niihin esitystiloihin, jotka meillä on käytössä ja jotka mahtuvat myöskin meidän budjetin puitteissa, että me toimimme budjetin puitteissa ja ne esitystilat on niin kuin, ja tavallaan, että mun periaatteeni on ollut se, että mä valitsen teoksia, joita mä pidän jollakin tavalla arvokkaina, että tämä täytyy niin kuin kuopiolaisen ja suomalaisen tanssiyleisön saada kokea. Että mitään esitystä ei tuoda täytteeksi, ikään kuin että nyt tohon päivään pitäisi saada vielä jotakin, vaan että sen jokaisella täytyy olla se perusteltu paikkansa. Ja tämä periaate, jos jonain vuonna onnistuu siinä paremmin ja jonain vuonna sitten vähemmän, mutta kuitenkin tämä periaate täytyy olla, että sulla on joku prinsiippi, jonka mukaan sä toimit, että ne arvot on. Ja koska on kysymyksessä tanssifestivaali, niin pidän erityistä painoa laitan sille tanssin taidolle, tanssimisen taidolle, että se on niinku keskeinen. Ja sen jälkeen tulee aiheet. Et nehän niinku teemat ja aiheet vaihtelee tekijöiden mukaan, mutta kuitenkin mun täytyy heti esityksestä havaita, että tässä osataan, että tässä tämä taidollinen taso on korkea, niin siihen mä painotan. Ja myöskin, että koreograafisessa työssä näkyy persoonallinen alkuperäinen tekijän niinku liikekieli. Että se täytyy olla niinku oikeastaan hyvin nopeasti tunnistettavissa. Et muutaman liikkeen jälkeen heti näkee, että tämä on Andonis Foniliakis, tämä on Hofer Schecter ja tämmöiset. Niissä täytyy olla jotain semmoista alkuperäisyyttä niissä esityksissä, ennen kuin niitä kannattaa. Mä olen aina sanonut kaikkiin haastatteluihin, Kuopioon ei lähdetä mitään keskinkertaista laahaamaan. Siihen pitää tapahtua. No, tänä kesänä 18 vuotta täysi-ikäisyys koittaa ja jätät festivaalin taiteellisen johtajan. No, nyt ollaan tullut siihen vaiheeseen, että 18 vuotta niin tehdä tämmöistä työtä on harvinaisen pitkä aika, tämän festivaalin historiassa pisin. Ja jotenkin tuntui siltä, että nyt kun festivaali on 50-vuotias, niin tämä on hyvä taide tavallaan myöskin. Siis, että se voi olla niinku, ehkä sillä lailla, jos ajatellaan nyt, no sovinnainen 50 vuotta ja nyt on sovinnainen ratkaisu, että no, lopettaa silloin. Mutta se on jotenkin, niinku, se kuitenkin tuntui luontevalta. Ja mä olen saanut toteuttaa tavallaan sen, mitä mä olen lähtenyt täällä toteuttamaankin. Niin se tehtävä on, niinku, se tehtävä on tehty. Että aikanaan kun johdin Kansallisbalettia, niin minulla oli alussa jo semmoinen haave ja tavoite, että jonain päivänä vien Kansallisbalettia Pariisiin. Ja niin tapahtui, mutta siihen meni 10 vuotta, että me oltiin valmiita vierailemaan siellä. Ja sitten se tehtävä oli tehty ja sitten se loppui. Viimeisenä kysymyksenä aina puhutaan siitä, tai hirveästi pohditaan, varsinkin nykytanssista puhuttaessa juuri tästä tanssin ymmärtämisestä. Niin.
Pitääkö sitä tanssia jotenkin ymmärtää? No, mä olen yrittänyt aina keskusteluissa ja sanonut, että vapauttakaa itsenne ymmärtämisen taakasta. Et avatkaa aistinne, nähkää, kuulkaa ja tuntekaa. Niin se on niin kuin, koska tanssi on taidemuoto, joka ei ole välttämättä niin kuin tiedon alueella. Niin se vetoaa meidän aisteihin voimakkaammin kuin tietoon. Mutta mä sanoin, että se ymmärtämisen taakka on varmasti syntynyt pitkälti siitä, että me olemme tottuneet katsomaan esityksiä niin teatterissa kuin elokuvissakin, joissa on juoni. Ja nyt me ymmärrämme, että nyt Romeo ja Julia rakastuivat, nyt ne tappoivat toisensa. Niin tavallaan, että tämmöinen narratiivinen aines on ollut niin kuin keskeinen. Ja nykytanssissa siitä on niin kuin enemmän luovuttu ja menty abstraktimpaan ilmaisuun. Niin silloin joku katsoja saattaa olla niin kuin hämmentynyt ensiksi, että no ymmärsinkö mä nyt mitään. Että ja annan tässä sitten semmoisen esimerkin yhdestä teoksestani, jonka jälkeen minulla oli keskustelutilaisuus yleisön kanssa. Ja siellä tuli yksi naisihminen sitten tosi niin kuin hätääntyneenä sanomaan, että voi taiteilija Uotinen, kun mä en ymmärtänyt, että voisitteko te nyt jollakin tavalla tätä selittää. Niin mä en sitten lähtenyt selittelemään, vaan mä kysyin, että eikö teille nyt mitään tullut sen esityksen aikana mieleen? Juu, kyllä. Et heti siinä alussa, kun semmoiset naistanssijat kulki laajaa ympyrää ja heillä oli simpukat tuossa korvilla, niin hän oikein kuuli sen meren kohinan ja suolan tuoksukin tuli melkein niinku tähän niinku tämmöisenä aistimuksena. Ja sitten tuli seuraava kohtaus, jossa vanhempi tanssijatar laski niinku, otti pois semmoisen hyvin painavan hameen. Ja sitten tuli nuori tanssijatar, joka laittoi sen saman hameen päälleen. Niin hän sanoi, kyllä mä siinä ajattelin, että naisen taakka siirtyy sukupolvelta toiselle. Ja sitten seuraava tilanne oli vielä, että hän rupesi henkilökohtaisella tasollakin miettimään, että kun yhden tanssijalla oli semmoinen vihreä niin sanottu patellavyö, joka oli 1950-luvulla vuotia, semmoinen kuminauhavyö, jossa oli semmoinen metallinen lukko tuossa, niin hän totesi, että minullakin oli sellainen ja se oli sitten hankala laittaa kiinni. Hän antoi lukuisia tämmöisiä esimerkkejä sen esityksen kulusta, jonka jälkeen minun oli pakko kysyä, no mitä te ette ymmärtäneet? Niin tavallaan, mutta se oli hieno sitten se hetki, siis se niinku, että miten se niinku, se oivallukseni, että ai niin, että tässä olikin tämä mahdollisuus niinku tulkita itse se teos. Ja mä olen ihan varma, että jos tämä joukko, joka tässä nyt edessäni istuu, kun te katsotte jotain tiettyä esitystä, niin jokaisen tulkinta on omanlainen. Ja sille kaikelle on oikeutuksensa. Et me ei voida niin kuin määritellä tekijöinä, että käsitäs tämä juttu nyt näin, vaan nimenomaan, että siellä on se tulkinnan mahdollisuus. Et se on, tähän mä aina niin kuin vetoan, että et vapauttakaa itsenne ymmärtämisen taakasta, että avatkaa aistit, silmät, korvat ja kroppa tuntemaan. Niin kuin mä käytin tässä jo aikaisemmin semmoista, katsoin teitä just silloin, että jos antakaa sen esityksen mennä aivojen, sydämen ja maksan läpi, niin silloin se niin kuin tuntuu. Kiitos Jorma. No kiitoksia teille. Kiitos. Ja täällä on nyt tätä kirjaa kaupan sitten ja hinta on mä sanoin, että se on 35, mutta eipä olekaan. Se on 34,95. Niin siitä on, ja me Tiian kanssa voidaan teille sinierata myös teille. Tervetuloa ensi kesän esityksiin. Ilo nähdä. Kiitos. Kiitos.